on sininen metallipäsi ja keskustukitus ja parkkitutka, niin se tarjousauto, mitä mä menin katsomaan autoliikkeeseen, niin se oli semmoinen niin kuin pieni mulle ahdas. Tää oli sitten ihan sopiva, kun istui tähän sisälle, niin tää oli sopivan kokoinen. Ja mä oon alusta asti hirveän tyytyväinen ollut tähän, kun tää on 2014. Joskus maaliskuussa saatu ostettua, niin tää on mulle lahjaksi annettu, että vanhemmat on sen lahjoittanut isä ja äiti. Eli kun mä oon niinku sairas ihminen, niin se on lahjaksi annettu. Ja tässä on sit mun piirustuksia. Mä olen niitä kuvannut tuolla kameralla tai puhelimen kameralla, mitä mä olen tässä keittiön piirustuspöydällä aikaiseksi saanut. Nää on ihan ite keksityönä. Tässä on sitten tätä keittiöaskartelua, mitä mä harrastin tuossa vähän aikaa, että mä maalasin tommosia kaupan kortteja, askartelukortteja, ja olin piirtänyt harpilla siihen, hankkinut harpin, niin piisin tommosen ja tarran ostin noita tarroja, stickertuat Ruotsista, tilasin postimyynnistä. Tarroja Ruotsissa tommosia edullisia. Ja sitten mä maalasin pensselillä. Mulla on tommosia värejä, sitten maalivärejä. Mä ostin niitä. On ne nyt akryyli, erilaisia akryylimaaleja. Ja pensselit tilasin. Ja sitten toi Prisman, niin siitä sai piirustuslehti ostaa. Ja tommosia askartelutarvikkeita.
Thank you.